Valkoinen aavehevonen. Kirjoittanut Eeli B. Tuureseen. 3. luku. Epämiellyttävä metsäretki. Hei, varo! Huudahti tummahiuksinen tyttö, joka astui juuri ulos tallista. Hän loikkasi pelästyneenä sivusuuntaan, jottei olisi törmännyt hahmoon, joka syöksyi häntä kohti takki lepattaen. Anteeksi! Elisa teki äkkipysähdyksen ja veti henkeä. Hän oli juossut koko matkan tallille varmana siitä, että häntä seurasi näkymätön hevonen. Hän oli monta kertaa selvästi kuullut kavion kopsetta nietosten takaa, mutta kun hän oli vilkaissut olkansa yli, hän ei ollut nähnyt mitään outoa. Hän oli yrittänyt vakuuttaa itselleen, että varjo oli ollut näköharha, ja äänet olivat olleet hänen omia sydämen lyöntejään, joista mielikuvitus oli saanut aikaa vaikka mitä. Mutta vakuuttelu ei auttanut. Hän vaistosi, että joku tai jokin seurasi häntä, vainosi häntä ja halusi hänelle pahaa. Elisa helpottui tallille pääsemisestä ja toisen ihmisen näkemisestä niin paljon, että oli purskahtaa itkuun. Pikainen vilkaisu olan yli sai hänet uskomaan, että tie todellakin oli tyhjä ja eloton. Samassa hän tunsi itsensä vähän typeräksi. Oliko hän kuvitellut kaiken? Nyt kun hän oli tallilla turvallisesti tummahiuksisen tytön seurassa, hän melkein uskoi hourineensa, mutta ei sentään täysin. Sillä vaikka pikamarssi oli nostanut hien pintaan, hänen selkäpiitään karmivat kylmät väreet, kun hän muisteli näkemänsä varjoa. Hän karisti ikävän tunteen pois mielestään ja sanoi edessään seisovalle tytölle. Sori, en aikonut juosta sinua päin. Minä vain... Elisa vaikeni. Kuinka hän voisi selittää, miksi oli ryntäillyt suinpäin? Jos hän kertoisi totuuden, häntä pidettäisiin pähkähulluna. Onneksi tyttö ei vaatinut selitystä. Ei hätiä mitiä, hän sanoi ja hymyili. Oletko sinä Elisa? Elisa nyökkäsi. Minä olen Susanne. Tyttö hymyili entistäkin leveämmin. Uula kertoi, että saatat piipahtaa meillä. Onneksi tulit ennen kuin kukaan on ehättänyt liikuttamaan Oskari-raasua. Elisa unohti hetkeksi kamalan varjon. Onko siskosi hevosen nimi Oskari? Elisa tirskahti. Sama kuin isälläni. Arvaappa ilahtuuko hän, kun kuulee olevansa hevosen kaima. Susanne virnisti. Sinun täytyy tuoda hänet joskus tänne, niin 2-jalkainen ja 4-jalkainen Oskari voivat tutustua. He saattavat olla sukulaissieluja. Mutta tule nyt tapaamaan meidän Oskariamme. Susanne meni edeltä talliin. Elisa vilkaisi vielä pikaisesti olkansa yli ennen kuin meni perässä. Tiellä ei edelleenkään näkynyt mitään epäilyttävää. Tallissa oli viihtyisää ja mukavaa. Kaikista 6 karsinasta kurkisteli utelias hevonen. Elisa katsasti ne kaikki. Ei. Täällä ei ollut valkoista hevosta. Kaikki olivat ruskean eri sävyissä. Siinä tapauksessa se hevonen, jonka hän oli nähnyt illalla, ei ollut kotoisin ainakaan tältä tallilta. Mistä kummasta se oli tullut? Tämä on minun hevoseni, Susanne sanoi ja osoitti isoa punaruskeaa ponia, joka seisoi karsinassa lähinnä ovea. Sen nimi on Rufus. Oi kuinka söpö! Elisa astui lähemmäs Rufusta ja silitti sen turpaa. Rufus nuuhki hänen kättään innokkaasti, kuin olisi etsinyt jotain. Sitten se päästi ilmoille kärsimättömän puhahduksen ja ravisti päätään niin, että vaalea harja näytti ihan kaulapuuhkalta. Susanne hymähti. Hei, olet jo saanut omenan ja pellettejä. Ei enää namuja sinulle tänään senkin herkkusuu. Susanne astui eteenpäin tallin käytävällä. Tule sanomaan hei Oskarille, hän sanoi olkansa yli. Elisa kiiruhti mukaan. Tumman ruskea hevosen pää kurkki karsinan oven yli toivottaen tytöt tervetulleeksi. Oskarin otsassa oli selvärajainen valkea tähti. Sen harja ja häntä olivat hiilenmustat. Se on niin tumman ruskea, että se voisi olla musta, Elisa ajatteli mennessään lähemmäs hevosta. Oskarin isoissa silmissä oli sametin pehmeä katse
joka paljasti sen olevan kiltti ja kärsivällinen. Se näytti nauttivan, kun Elisa rapsutti sitä otsatukan alta. Elisa auttoi Susannea levittämään kuivia olkia Oskarin ja Rufuksen karsinoihin. Sen jälkeen he menivät Susannen kotiin, jotta Pomo, joksi Susanne sisartaan nimitti, voisi antaa hyväksyntänsä Elisalle. Anet on ihan okei, Susanne sanoi, kun he riensivät kiireen vilkkaa kohti isoa, valkoiseksi maalattua maataloa. Mutta joskus hän pomoilee. Luulee, että tietää ja osaa kaiken vain siksi, että on minua vanhempi. Tyypillinen isosisko. Sellaisia isot veljetkin ovat, Elisa puuskahti ja muljautti silmiään. Äskeinen kuvaus nimittäin sopii veljeeni Eerikkiin. Hän luulee, että saa päättää kaikesta vain, koska on 15 ja minä 13. Susanne tempaisi ulko-oven auki ja huudahti. Hei sinä avuton raihnas! Minä täällä sekä sinun pelastava enkelisi. Susanne ei välittänyt riisua saappaita sen paremmin kuin päällystakkiakaan, vaan veti Elisan peremmälle. Tummatukkainen tyttö, joka olisi voinut olla Susannen kaksonen, istui sohvalla. Hänen oikea jalkansa oli kipsissä ison tyynyn päällä. Hän hymyili Elisalle. Elisa hymyili takaisin. Hän toivoi, että Anet olisi yhtä mukava kuin siskonsa. Elisa oli kanssani tallilla tervehtimässä Oskaria, Susanne aloitti ja jatkoi henkeä vetämättä. Oskarilla on sama nimi kuin Elisan isällä ja siksi hän mieluusti hoitaisikin sitä. Hoitaisi isänsä, Anette vilkaisi ilkamoiden sisartaan. Hoitaisi hevosta höpsöö, Susanne huudahti. Oskari hevosta, muistat kai vielä sen. Se kaunis eläin, jolla et voi ratsastaa viikkokausiin, koska käyttäydyt idioottimaisesti laskettelurinteessä. Suu kiinni tai kumautan sinua päähän kipsijalallani, Anet uhkasi. Susanne virnisti eikä näyttänyt vähääkään säikähtäneeltä. Anetkin hymyili. Hän ei selvästikään ollut niin vihainen kuin esitti olevansa, vaan kääntyi katsomaan Elisaa. Uskot siis, että pystyt ratsastamaan pikkuvillikollani? Villikolla, Elisa hämmästeli. Oskari näytti rauhalliselta ja kiltiltä. Juu, useimmiten se onkin maailman kuuliaisin humma, mutta se säikkyy mitä merkillisimpiä asioita. Se esimerkiksi kammoaa huhuilevia pöllöjä. Anet kohautti olkapäitään. Jos se kuulee pöllön huhuilivan, se villiintyy ja alkaa hullutella. Siksi se tarvitsee tomeran ratsastajan, joka pysyy satulassa ja saa sen hallintaansa. Uskotko pärjääväsi sen kanssa? Elisa nyökkäsi. Olen ratsastanut hankalilla hevosilla ennenkin. Yhdelläkin oli paha tapa yrittää purra kiinni kuolaimeen ja ryöstää, joten kyllä kaikki sujuu hyvin. Haluaisin ainakin yrittää. Siis tietenkin, jos se sopii sinulle. Elisa katsoi kysyvästi Anettea. Hänen sydämensä takoi kovaa. Kauheaa, jos Anet sanoisikin ei. Mutta Anet ei sanonut ei. Kun Elisa ja Susanne hetkeä myöhemmin kävelivät takaisin tallille, Elisa oli neuvotellut itselleen sopimuksen. Jos hän hoitaisi Oskaria hiihtoloman ajan, hän saisi palkkioksi ratsastaa niin paljon kuin haluaisi. Susanne tuli Elisan mukana täysihoitolaan hakemaan tämän ratsastusvarusteita. Se sopi Elisalle paremmin kuin hyvin. Häntä karmaisi vieläkin, vaikka hän yritti olla ajattelematta merkillisiä tapahtumia. Mutta tällä kerralla pelottavat varjot eivät vaanineet häntä tienmutkissa. Kivenlohkare kylpi valossa ja aurinko oli noussut niin korkealle, ettei kivestä enää langennut varjoa tielle. Kaikkialla oli valoisaa ja viihtyisää, ja Susanne oli tosi mukava. Elisa tunsi jännityksensä vähitellen laukeavan. Kun hevoset viimein oli satuloitu ja he lähtivät seikkailemaan talviseen maisemaan, Elisa unohti kaiken muun. Niin ihanaa oli taas istua hevosen selässä. Oli keskipäivä ja aurinko lämmitti suloisesti. Lumi narskui kavioiden alla ja hevoset pärskähtelivät tyytyväisinä. Muita ääniä ei kuulunut. Tytöt ratsastivat hiljaisuudessa ja nauttivat luonnosta. He olivat juuri ohittaneet majatalon ja olivat matkalla pieneen metsikköön, kun Susanne yhtäkkiä rikkoi hiljaisuuden. Katso tuonne pusikkoon. Ihan kuin tuossa kinoksessa olisi hevonen. Luulin jo nähneeni aavehevosen.
Elisa tunsi kylmän kouristavan sisintään. Aave hevosen. Susanne vilkaisi häntä. Niin. Toiselta nimeltään valkoisen paholaishevosen. Olet kai kuullut puhuttavan siitä. Sinähän asut majatalossa. Elisa pudisti päätään. Tuntui kuin jääkylmät, näkymättömät sormet olisivat painautuneet hänen selkärankaansa. Älä nyt hätäänny, se on vain vanha satu. Susanne oli huomannut Elisan ilmeen. Ethän sinä usko kummituksiin. Elisa ei vastannut. Mielessään hän näki valkoisen hevosen, joka oli tullut lumesta edellisiltana, ja oudon hevosen varjon graniittilohkareen kupeessa. Pelko tarttui häneen rautakouriin. Miksi sitä sanotaan paholaishevoseksi? Elisa ei keksinyt kysyä mitään muutakaan sen jälkeen, kun sai puhekykynsä takaisin. Se on pitkä juttu. Haluatko kuulla sen? Vanha Sören on kertonut tarinan niin monta kertaa, että osaan sen ulkoa. Vanha Sören. Samainen mies, joka oli pelästyttänyt Elisan puolikuoliaaksi majatalon aulassa. Toivottavasti nyt selviäisi, mitä vanhuksen varoitus tarkoitti. Ei, älä kerro. En halua tietää, huusi toinen puoli Elisasta. Mutta viimein uteliaisuus vei voiton. Kaiken kukkuraksi hänellä oli jostakin käsittämättömästä syystä pakottava tarve kuulla koko tarina. Se tuntui olevan erittäin tärkeää. Kerro ihmeessä, Elisa sanoi. Hän yritti kuulostaa huolettomalta, mutta Susanne vilkaisi häntä kummastuneena. No, se menee näin, Susanne aloitti, mutta ei ehtinyt sanoa enempää. Hevoset olivat juuri astelleet lumipeitteisten puiden varjoon. Ympärillä oli hiljaista ja rauhallista, mutta Oskari viskasi päänsä ylös, kuin olisi havainnut jotakin, mitä muut eivät kuulleet. Seuraavaksi tapahtui jotain niin odottamatonta, ettei Elisa ehtinyt varautua siihen. Oskari hirnahti korvia vihlovasti, pyöräytti silmiään ja kiepsahti ympäri, kuin olisi väistänyt näkymätöntä vihollista. Seuraavaksi Elisa huomasi pötköttävänsä maassa, ja Oskari laukkasi karkuun, kaviot lunta pöllyttäen. Ota se kiinni! Elisa kirkasi ja kömpi ylös, mutta Oskari oli jo niin kaukana, etteivät he saavuttaisi sitä. Ei sillä ole hätää, Susanne sanoi rauhallisesti. Se juoksee suoraan päätä kotiin. Se tekee noin tämän tästä. Elisaan ei sattunut, koska pehmeä lumi oli vaimentanut tömähdyksen. Mutta hänellä oli aikamoinen määrä lunta niskassaan, ja kun hän seisoi ihmettelemässä Oskarin menoa, lumi alkoi sulaa. Aivan kuin selässä olisi ollut pieni, mutta kylmä puro. Ihan oikein minulle, hän mutisi itsekseen. Tästähän Anet varoitti. Ja vaikka en itse kuullutkaan pöllön huhuilevan, Oskari mitä ilmeisemmin kuuli, koska teki tuollaisen tempun. Pöllö keskellä päivää. Kumma juttu, Elisa ajatteli, pudistellessaan lumia päältään. Pöllöthän nukkuvat päivällä. Tule minun taakseni istumaan, niin ratsastetaan takaisin tallille nappaamaan se karkulainen, Susanne sanoi hilpeästi. Olen oikea idiootti, Elisa huokaisi ponnistaessaan Rufuksen selkään. Hän otti kiinni Susannen vyötäröstä. Höpsistä. Tietäisitpä vain, montako kertaa se on lennättänyt Anetten selästään, Susanne lohdutti. Seuraavalla kerralla osaat varautua. Takuulla, Elisa vastasi. Heidän takaansa kuului oksien ratinaa. Oliko siellä joku? Joku, joka oli nähnyt hänen nolon keikahduksensa. Elisa kääntyi katsomaan ja hätkähti tahtomattaan. Rufus tulkitsi sen käskyksi ja lähti kävelemään, mutta Elisa ei edes huomannut sitä. Hänen katseensa pysyi metsikössä. Tällä kertaa se ei ollut sulava lumi, joka herätti hänen kauhunsa. Puiden varjossa hän erotti selvästi hevosen ääriviivat. Hahmo oli niin valkoinen, että se melkein sulautui lumivaippaan, mutta hän näki sen selvästi. Ja lisäksi hän tunsi sen katseen.